Come on, tänne di vlogga punga. Kano se on asia sitten nos upcoming day. Ima kiise mi on kasle teut. Hänu täytyy armasta, että täytyy kaikurahtaa se on niin, että kiise on kalkatsi niissä kiise mi. Vlogga katsi niissä näissä, että me se kunnon Når det ses en bedre sæs. What's up? Are you watching? Klakka syötikkö. iPhone kisiin nattaroin. Tää tsellu atukkitsi millisikko se on mahtu ikseen niille suuri videoria kisiin naosit tallui. Tää video toorukko. Appi koro joko on täällä. Pikku tonniak pingas toorukkin. Kveritsit toorukko. Mikin ri oku ahla tokkasin näytsin. Tää tsem etuikin ningussa. Soonem osallun ningussa. Tässä on aina nousne rungi taga. Tää on näissä ngoi. Tää on noutap oang. Tää on siellä pari kaamtikut sinne vare. Pääpäri kaui ääma. Ääma, missä siis sinne on tallungu. Tää uku asia tallungu. Tää missä se on täytämä tuinari sukkanin ollunit. Tää suuri sinne sinne. Kommentaari nieroi. Aion uuden kommentaari saffin. Uhun ehle sinne otskan ollunit. Tää ehdit totta pekka sua tonnallui uenti, kun sinä vettä mammi. Tuokki ottaa pöö ueni, sii. Tää aamma Facebookin, kun te korjaisäässä nukku tuuin nassi mellungu. Facebookin, kun ällätsi kukku. Tää YouTube mun katsin näävät. Unä YouTube taallung. Tää ingärä nyt tää senessä on YouTube mun lisätsi. Tää aam unä ääriän sinne aamikin sunga sinne. Ima. Nommu ei milliatta on nareni. Kveritsiitsi ei milliatta on tap. Tää informasioni tekunia rukka. Full screening oraya lungo xia YouTube misatsaqqaal testak apaqqutsingine qarnarpaasaat YouTube mi oqqaraarusullungi YouTube mi commentary niaroit kontoqattariaqapput YouTube mi. Tää iruakutseni saapaa kansokaruit. Siinä tekee äärienkassa myös kikkoonassa. Abonneera fingisin näyttää videon ujaa siinä näyttää ja kanne. Tää kun en nuora tarmi. Tästä kausi tekee. Sitä eri enää toisoo, kiera toisoo, kiisem kissekkiä tuo osaara pidäin niillä toivon. Rini nähäsan niissä, nää voi niillä tumiikä täyvi. Nervaa osinnossa. Kanan mä inga rauhu. Kisarissa etäin nungussi mangami. Ima. Kisarissa on nähti. Imalteissa en pisi niapu. Kaman. Pekattatte kun ikään kuin suuri pekannassa.
Angu tati mare kapa. Me sirve para. Puh. Ay, no, ay. Si le quieren a Ahmed, calcen a Berlón, a Sara Berlón, y me acondicionan ni son más para amor. Ah, si de aquí a no, en Rangamitam, que es Tingingham. Ah, Sandy, así, o aquí, o que tú para de aquí a acá. Y ma, a Saron, que ya vas, o así de mí, en Nangayel, que no sé, no hay nada sin eso. Y lo que fin es, si la gano, y pa. Den makimit tummi den makimit kiesi jaksoatte, kun sä kattaa pek Facebookin essi. Ikku suunna kattaa simme. Usanna kaas, iksi en edu äpäätse ho. Nää uki jo ua kattu sinna saa ruotlu. Imma täm kietsi sumikko mä ammen makasi rissua. Mä nimi jaksu isikki vingik. No es a mí o mi chupé. ¿Qué es Yappi? ¡Ay, sabayo! ¡Y pinga Yappi! ¡Katsingo ingi sana sa katsingo tareka! ¡Tamaro, iskimo yungi! ¡Ay, sa kusyo desle, que yo no tengo agap katsingo katuan na tareka! ¡Maiseko! ¡Y pivo nga! ¡Utakaisit si aitero! ¡Sida na kanin! ¡Asagatam ni sasek kamirokas! Und du in schon. Ah, meine mir auch so easy giving. Ich soll dir sagen, du Papa. No tonga, no so tonga easy giving, aber ich meine nie meine easy giving so ja so. No la ni mot so mit dir tonga nut. Ich soll dir sagen, du Papa. Mata mat pikan nan mutsiningane nuwanna kwestiisut mani elme mani isikkivi pingot stavo suroqami nuutungaan isikkivillit illoqaffi illoqaffissuarmiut isikkiveqarput imma uapperoriartornerattama pingotsit isikkivingini koora illoqaffi isikkivingausissinnaagaruappa Ukasaitinga. Kieni do am apa to man nuan ro na pesin nam. He. Bananim takuan ne hoy. O min pausin na. Asasa. Thank you.
Ayok oyaket. Teki wasa. Mä rasin iloani. Sekä kipari sungotti niässä ei saa. Sungok. Asana mi YouTube musaqik kut uyasi aparit tarama qimeria sarannam ilitsassu taatqappit qallun tungasuni video tqappit qanu smoke eyes diottap nemmin uyassin naus pikani apan wan uyassafia tawa qallut Lekkunik intari. Tää kallun tungasun uisseppu. Ima sanaksi julli ajok. Ima karunni pisiät. Pisiät ellekkään aam pisiät suunas nuutekuna kassin näppun. Mis tälle ja piutsi. Da kanada noi so kanada dorani da wird una video unito dorani video ria pappa pesso de kuna kassinna pessingin nemmin uja so jo sinna sun so kutsingin allung video hunno tsy missään niippu video ria ketillu ima hunno fao missään niip kanada sisämän pingin Tos nämmin alsi ujaisin naus taamaisil ua apakkaan ikkaru asla idän pifissakan ajokam taamen ujaisisut kaittaa tannis inun essingin itun kojana sokutsiin nittaasti ja idän sool
ariang sama sum uyang akarus misilillu yotopik uyasafiatu uyakasi navas kerals atletotap kerals uyangasengorlu naronniragan kanad doraninnallu tamam essingingitte kunaqassinnaap toqqoqqangille yotopimi tesemi taqhisillui toqqorlui narossilsi эл имааттарникуунгилак ассарис суунгоорлуи имааттарникууак асаагэрлүни наа илэуа мэссак суфатсин иннагаарюунга матту аммарлуи ингалаа тамаас аммарлуи сун тамаас илааннариссарсуаарпап упернарнера ааллартиллуариартар малуннарпо киссаккалуттуиннаарлни Sysessään kivungaan. Enkö täältä se aipetsu ui otto? Enkö täältä se aipetsu ui otto? Oi sysessään kivungaan. Viiti uri ottanut russi. Noin näissä ruoppaisiin näissä kalleihin aipetsitäkään. Viiti oli annissa mun. Siun nassuutin. Noin näissä annin. Sakkumassa sisanna. Tässä mä oppa. Uki oppaadui. Sä päätä kun näitä määsi. Mä oon ulfiatun tämässä. Sakkomaksit sirattua enää villyttää ällakkaa tääni edisimman kanneni sokutsingin nengottu saamisen konni ainaasni pineni illiussutsit tunniussin nählu inunnetu sakkinnaan nyt isommassa fiulluassin nääs essingin itpingisin nääs ua Ajon nengin nopeima parivaa pinnassaat sillä sua inetsäkin ilkan pinnassaat etussa nollui. Tekniikka kappauksi ja pinnassaat inetsäkin illet kadipäät kanolluun atossin nauvun. Kadipäät kanolluun niin isisin nauvun uongne minallu enna ingutsi nämä. Illet kirettaan om tungesu nima atossin nauvut kirettaan om idinjatsit sin nauvut. Kirettekit esingin ittekutisuuttasin nauvut. Inga ikkarissuungui inga namtungesuni iditsassuus jottarassin näyt ilkanu inga sannallutsi. Soppa, pappa, pysy YouTube inetsa kengirisu imaettu sanallungin. YouTube musuullun videoikkussuus sinnäyt. Idäse tekusappek nuna ellami päi essingi ingitussottaallungi idäi. Kängidi oli jäätse essingingit, kängidi olsaan viitiudi ottarassin näusi, iditsasuu täysin näppuun. Imeruunni isummassa osaafikassin näusi essingingit, niin isumma essingingit toppapisuu pidäi. Okaro ojuu innal viitiudi ottap, idäi pisiöt sitä kutsittaa rääninnallu viitiudi ottap, pisiösuusin näppuun narisespinnassa, että Nerunaakot eivät ujamiin. Ne minä kasvattin sinne, joka noin nostaa vedu. Sakkomassa sitten järjoit kämäräisin sinne. Kisimiltsi myös sinne. Mä olin ikki otsida sallutsit. Imen. Imen pistusakarain niin näkönne tojo. Kiviä on syssäneen, kongujussäneen. Kanomaa peruttua. Se oli tämä määttys, kun siinä kappellaan ajoppu. Ihne mini jossutsi, että kutsi sinne koko. Nuen narappasi, kun kattu, että se ämtään pingaa torjuosa poisin näkön. Sokutsingin nappaisin nasnemmin kattukkamin tää kuva tää sokutsingin nihloa ja tää tään ida inäki uennaami maittusoa isingin nausudissua, tsan nausudissua. Imen tää
ахэйттунгуами исииннааттар икариартуа ассап уа укиомаллингалларниккун ксиажоутерпимин кун укиуссисама ааттаа инуи иликкарреттаарниалерпаа видеолиортаттуа сулерисарнэрсуа видеорпарпарпассуа ааттаа саккумма саккуммиутераарлуи тааматту агусакка ааттаа аллиартулерпу наа атаасииннарлуни сииннааттариллаарма nuennaangaangaangaarnikuun ataasiinnangua isiinnaattarillarmu ksia testaakkuungallarput videoliortarninni angunikua alla marloriarlu torreffaisiornimi makeup aftneqatsitsinikuullunga siullam kalaalsuin ingerlaallun tullian kalaalsu qallnaatull ingerlaallun ksia uuna minerlu kalaalsu oqalukkusunneruunga saqqummersitsisanguma саккумиуссак тамам кэраалси ингерламмита нулассуам тамани стикин маманнерпаа массаккорпиа исингаас исомакатаави митио миут таппарпут маманнерумми мамаппо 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 маманнерпаапаа ё мамарлуиннарпут мамарлуиннарпут мамап мамап кисамилим мама там маппо мамарлуиннарсул Tämän akinna paivona. Stikin mamattoni, usukkus nesi filmit nommo elfimisilin järsio, että tämä mamat seisomus seisous. Kaapungut. Että idomaattum ehle mamanna misiliin kongilani nakin. Kano? Tämä inga suan kotiin. Tämä inga suan kotiin, se on nukakap elle. Mama toisui. Umimmaa saas. Utsilhän siimit, sieltä mama toisuksi. Ne siffi minkä aina suoma marina roa nukillun. Mama kannoi joojongen. No, lakki sivit topput. Sivit toppok, kiiselun okelun nelutoppua kääringaaram. Kojen isingin nassin näänessi, ajungittun kuin järisi vlogki nuenna ringokkin. Laikkan järjou, kommentteerin järin ilsum narisis mamarin oppaaju naritsi. Ajungittun kuin järisi, tekois bye. See you, bye.